ruotsinkielinen iltapäiväohjelma ja 24 on tarkoitus, että se tulee ulos. Eli 15:40, joo. Mikä hertsiluku tai mitä ne on? Mistä se löytyy? 98,9. 98,9, joo, selvä. Joo, pieni hetki vaan. Se kuuluu. Joo, kuuluu hyvin. Hyvä. Mä en oo sit mikään noin kovin taitava taloustoimittaja. No, älä välitä minäkään kovin taitava talousmies, kysele vaan kaikkia. Niin, sä varoitit tässä vajaa viikko sitten tämmöisestä pommista, jossa, että Suomen pankeilla ja yrityksillä on Miten muuten puhutko ruotsia? No mieluummin Suomeen, kyllä mun sen verran kankeeta toi ruotsi on, että ei sitä ei oikein onnistu. Just. Niin sä kerrot tässä, että on johdannaissopimusten arvo on 2800 miljardia markkaa. Onko näin paljon rahaa edes koko Suomessa? Nehän on 9 kertaa valtion budjetti. Joo, siinäpä se onkin, ja sen takia mä kiinnitin näihin asioihin huomiota, kun luin valtioneuvoston tiedonanto eduskunnalle näistä pankkikriisiasioista, ja tämä huima luku 2800 miljardia kävi siellä esille, ja kun siellä sitten kävi semmoinenkin asia esille, että tämä luku on 1,5% maailman johdannaismarkkinoiden kokonaissummasta. Jos ajatellaan taas Suomen kansantalouden osuutta maailman kansantalouksista, niin tämä johdannaisten osuus on varmasti 100 tai monisatakertainen verrattuna Suomen kansantalouden osuuteen koko maailman kansantaloudesta. Tässä on Suomi ottanut ratkaisevasti enemmän riskiä kuin kansantaloudet keskimäärin näissä johdannaismarkkinoissa. Mitä suomalaiset pankit ja yritykset kuvittelevat ansaitsevansa? Mitä sä luulet? Minkä takia ne on lähtenyt tämmöiseen peliin? No, minun arvioni on se, että kun tämä peruspankkibisnes ei toimi sen takia, että ihmiset eivät luota nyt enää pankkeihin, kun pankit on tehneet velallisillensä niin kuin ovat tehneet, ja härskejä temppuja, ja ei uskalleta ottaa asuntolainaa eikä yrityslainaa eikä mitään muutakaan, ja näin ollen se sillä korkoerolla pankki ei enää tienaa. Niin silloin on täytynyt jostakin muualta se kate hakea, ja mistäpä muualta kuin kansainvälisiltä markkinoilta ja kaiken näköisistä spekulatiivisista operaatioista, joita luullaan sitten, että ne hallitaan ja osataan. Ja minä nyt tässä vaan tämmöisenä epäilevänä tuomaana kyselen, että mahtaako nyt herrat sitten osata sen bisneksen oikein hyvin, niin kuin minne alalle ovat näin valtavin summin lähteneet. Onko olemassa jo esimerkkiä siitä, miten suomalaiset pankit on niin kuin johdannaisissa menneet harhaan? Onhan niitä, ja tässä oli aika suuren kohun, sai silloin hetki sitten tämä Postipankin New Yorkin konttorin, siis Postipankin yhden ainoan konttorin operaatiot johdannaismarkkinoilla, ja se aiheutti Postipankille 500 miljoonan tappion, ja jos ajatellaan Postipankin joka konttorissa tehtäisiin samoja, saatika sitten kaikkien maiden konttoreissa, niin sieltäpä se äkkiä tulisikin valtavat summat, ja kyllähän uskon ja luulen, että kontrollisysteemit on ratkaisevasti parantuneet, mutta kyllä katsoisin, että riski on edelleen aikamoinen. Kuulin eräältä taholta, että tällaisia johdannaisia on tehty muun muassa Japaniin, ja että nämä paperit on tehty japaniksi, että siinä ei oikein kontrollia ei taida oikein pelata, koska täällä päässä ei sitten osatakaan sitä kieltä. Näin, ja nyt näistä Suomen pankkien johdannaissopimuksista 3/4 on tämmöisiä OTC-johdannaisia, joihin liittyy huomattavasti suurempi riski kuin niin sanottuun tämmöisiin vakioituihin johdannaisiin, eli niissä on aina vastapuoliriski, vastapuoli voi mennä nurin, ja sitten niillä ei ole mitään vakuuksia. Ja täällä nyt on juuri tullut uutisiin, että japanilaiset pankit ovat tehneet erittäin suuria tappioita, ja ne on julkaistu kaikki tänään. Ja nyt jos japanilaisissa pankeissa alkaa tämmöinen tappioketjureaktio, ja nyt vielä sitten japaninkielisiä sopimuksia, joita ei suomalaiset oikein edes ymmärräkään, niin kyllä riski on suuri, että ne tappiot sieltä sitten kertautuu ja ulottuu tänne Suomeen asti. Joo. Ja siitä on nyt 5 päivää, kun sä julkaisit tämän, tai Ilta-Sanomat julkaisit tämän sun kirjoituksen. Ootko saanut palautetta? Kyllä aika paljon on tullut palautetta ja tämmöistä ihan asiallista kyselyä, että mitenköhän asiat nyt todella on, ja onko nämä nyt meidän
näiden pankkiherrojen ja sitten näiden kontrolliviranomaisten valvonnassa. Ja mä tässä olin tänään pankkitarkastusviraston päälakimiehen yhteydessä ja kuulinkin sieltä, että he aikovat kyllä tällä viikolla vielä jotakin vastata ja itsekin odottelen tässä suurella mielenkiinnolla, että minkälainen vastaus sieltä sitten tulee. Joo. Uskot, mikä on sun siis tämmöinen oikein rehellinen arvio, että nostatko hälyn sen takia, että se sua ihmetyttää vai nostatko hälyn sen takia, että sä vähän pelkään näitä? No molemmista syistä. Molemmista syistä mä oon henkilökohtaisesti hyvin katkerasti kokenut tämän edellisen pankkikriisin ja sen seuraukset. Se on ollut minulle todellinen henkilökohtainen katastrofi ja enemmänkin nyt minä en pelkää enää henkilökohtaisesti omasta puolestani, mutta minä pelkään jo lasteni puolesta, että maksavatko minun lapseni tämän seuraavan pankkikriisin. Että kyllä mä olen ihan vilpittömästi aidolla asialla selvittämässä, että oltaisiin nyt varovaisia näissä asioissa, eikä lähettäisi semmoisiin leikkeihin mukaan, mitä ei ymmärretä eikä osata. Joo. Mistä sun oma tämmöinen pankkitietous on peräisin? No, mä olen lakimies ja olen asianajajana harjoittanut toistakymmentä vuotta sitä ammattia ja lukuisissa liikeyrityksissä toiminut omistajana ja johtajana ja koko tämän aikuisikäni olen pankkien kanssa asioinut erittäin tiiviisti, että kyllä siinä sitten käytäntö on vaan opettanut näihin asioihin. Joo. Mitä sä oot pyytänyt, että rahoitustarkastuksen pääjohtaja selostaisi, mitä riskejä näihin liittyy ja ovatko meidän nykyiset pankinjohtajamme niin taitavia, että he kyllä pärjäävät tässä. Millaiseen vastaukseen Jännäriltä olisi tyytyväinen? Niin mä todella haluaisin semmoisen vastauksen, jossa ensinnäkin selostettaisiin sekä minulle että kaikille muille, mitä nämä johdannaiset ovat. Ja missä tarkoituksessa niitä on tehty ja mihin niillä pyritään. Mikä on se business tai liiketoiminta, mitä niillä tavoitellaan. Ja se on se toinen puoli, se positiivinen puoli asiasta. Ja sitten toinen puoli, että millaisia riskejä niihin sitten liittyy, onko niitä ollut ja sitten jos niissä on riskejä, niin miten niihin varaudutaan ja miten ne turvaudutaan. Ja ennen kaikkea sitä, että miksi, kun tämä on niin valtavan suuri tämä summa, niin, ja verrattuna meidän kansantalouteen, niin aivan hirvittävän suuri, niin miksi on pitänyt lähteä näin suurin summin näille spekulatiivisille markkinoille, jos niissä on pienikin riski. Niin kuin kirjoituksessa toteaa, että jos niissä on 1 promillenkin riski, niin se on 2,8 miljardia. Siihen kaatuu 3 suurinta pankkia. Joo. Ja nimenomaan nämä OTC-johdannaiset, ja taitaa olla semmoisia, että siinä on se vastapuolin riski, joka on tässä. Aivan, kun vastapuoli on tämmöisiä spekulantteja ja vastapuolesta ei ole tietoa välttämättä, että kuinka vakavarainen tämä vastapuoli on. Ja jos yksi tämmöinen iso soros tai kumppani menee tuolla maailmalla nurin, niin sehän aiheuttaa ketjureaktiot. Menee toinenkin soros ja kolmas soros nurin ja sitten menee pankkeja ja silloin se soppa on valmis ja se vuoden varmasti ulottuu tänne Suomeen, kun ei ole minkäänlaisia vakuuksia sitten näille sopimuksilla. Aivan. Et jos tämä pitää paikkansa, mä tietysti toivon, että Jännäri vastaa, että vastapuolet on varmistettu, on tehty vain vakavarasten ja kunniallisten ja tämmöisten luotettavien kumppanien kanssa sopimuksia ja sitten on vielä pyydetty aina vakuudet niistä. Et jos Jännärin vastaus on tämmöinen, niin minä nukun sitten hyvin levollisesti seuraava työni. Oikein hyvä. Minä kiitän. Joo, kiitos, joo.